Timo Välimäki. Ollaan täällä Dynasetin osastolla Maxpossa ja täällä on esillä kaiken näköisiä hydrauliikan voimalla toimivia laitteita, korkeapainevesipumppuja, generaattoreita, kompressoreita ja muita. Ja sitten toki uutuustuotteena myös näitä sähkökäyttöisiä pesureita ja ruuvikompuroita ja muita, mitä sitten on niin mahdollista saada meidän kautta. Ja tästä löytyy niin alipainetuoteperheen HCF-puhallinta ja kohtalaisen uusi tuoteryhmä ja sitten Rangerin lavalla tuossa 16 kuution hydraulinen uppopumppu, siinä sitten vähän pienempiä malleja sitten myös esillä, ja kadunpesulaitetta ja montaa muuta täällä että kaikkea mitä vaan niin hydrauliikalla voidaan tuottaa, niin tervetuloa tutustumaan osastolle.